nettiturvallisuusluentoihin. Oletteko joskus kuullut tästä projektista aikaisemmin? Ei. Oletteko nähneet tuommoista julistetta jossain? Joo. Eli olette nähneet. Yes, tämä on Ounasvaaran lukion koordinoima-projekti ja rahoitus tulee EU:n puolesta. Tässä puututaan moneen eri turvallisuusaspektiin. Tervetuloa vaan. Aloitetaan. Kuka minä olen? Mustosen Heikki, alun perin Inaarista. Tulkaapa etupenkkiin istu. Alun perin Inaarista olen tullut Rovaniemelle noin 10 vuotta sitten ja työskentelen ohjelmistoyhtiöstä nimellä Konkurio Oy. Siellä toimin tuotekehitysjohtajana. Ruukaako joku tästä ohjelmoja joskus jollain? HTML:kin lasketaan ohjelmoinniksi näissä piireissä. Yksi kova, hyvä. Minä kanssa joskus harrastan tätä hommaa. Se on ihan hauskaa ja haastavaa. Jos olette lukiolaisia tai ammattikoululaisia, niin vielä ei ole myöhäistä valita ohjelmistosuunnittelijan uraa. Todella haastavaa, todella palkitsevaa, hyvin palkattua työtä. Se tekemällä lukee se. Meillä on tänään käytössä tämmönen huippuhyvä tekstiviestipalvelu. Te voitte esityksen aikana lähetellä tekstiviestiä tuossa taululla näkyvään numeroon. Tekstiviesti maksaa pelkästään normaalin viestin verran. Lähetäkää asiallisia tekstiviestejä. Meillä on aika tiukka filtteri, on tullut aika mielenkiintoisia ehdotuksia muutamilta ihmisiltä, niin ne ei ole mennyt ihan läpi asti. Jos teidän kysymys liippaa jollakin lailla tätä esitystä, niin se yleensä julkaistaan. Olkaa aktiivisia, kysykää. Meillä on myös valokuvauskampanja tämän jutun tiimoilta. Meillä on tällä hetkellä 3 osaanottajaa, ne on kaikki tässä huoneessa. Minä, Tommi ja Miira. Pääpalkintoja siinä on 100 euron lahjakortti kirjakauppaan. Menkää osallistukaa. Älkää antako meidän voittaa 100 euron lahjakorttia. Muuten se menee ihan hukkaan. Te löydätte valokuvauskilpailun, kun menette Googleen, kirjoitatte sinne 40for klikkaatte Facebookin linkkiä, osallistutte kilpailuun, näppäätte jonkun kuvan, joka kuvaa turvallisuutta ja voitatte kilpailun. Aika simppeli. Menkää ja voittakaa. Sitten päivän epistolaan. Suomi 24 ja älypää. Kuinka moni oli rekisteröityneenä jompaan kuin näistä palveluista? Muutamia. Molemmat saivat joutu tietomurteen kohteeksi ja sillä 100 000 käyttäjätietoja varastettiin. Kuinka moni ei vaihtanut salasanaa sen jälkeen, kun kuulit, että näihin järjestelmiin on murtauduttu? Hyvä. Ois kannattanut. Tämän esityksen aikana kuulette, että mitä kaikkea pahaa teille on voinut tapahtua sen jälkeen, että ette vaihtanut salasanaa. No niin, kun turhaatte internetissä, mitä teillä on menetettävää? Oma identiteetti, syntymäaika, jota on paha mennä joskus jälkikäteen muuttamaan. Se antaa jollakin henkilölle mahdollisuuden, että ne pystyy esiintymään uskottavammin teinä. Hankkimaan esimerkiksi jossain tapauksessa rahaa sen avulla. Sähköiset ja fyysiset osoitteet. Te ette ehkä halua kertoa kaiken maailman hiippareille. Tulkaa vaan päät sisään. Tulkaa vaan, tällä tilalla. Lähti karkuun. Hyvä. Sähköiset ja fyysiset osoitteet. Te ette ehkä halua tilanteeseen joutua, että perjantai-iltana 23.00, kun teidän mamma ja pappa on illalla pidettämässä, niin teidän oven taakse tulee pitkään takkiin pukeutunut iäkäs mies rimputtelemaan ja kysymään, onko Taina kotona. Se ei ehkä ole hyvä asia. Voitte menettää myöskin sähköiset tunnukset, sähköisiä osoitteita, niitä on vaikka kuinka paljon. Voitte menettää esimerkiksi kasvot. Surfaatte netissä, teidän tietokone saastuu, sinne tulee virus, joku hakkeri ottaa teidän koneen haltuunsa, löytää sieltä jotain hienoja tyttöjä saunailta kuvilla, lataa ne nettiin. Ei se ehkä ole kauhean mairittelevaa henkilöä. Kannattaa. Pelaako joku jotain nettipelejä?
Mitä pelaatte? Kaikennäköistä minipeliä, mutta on tullut pelattua myöskin Runescapea ja kaikkea muuta mallista. Joo, hyvä. Facebook-pelit ei ole nettipelejä, nämä on vaan semmoset applikaatiot. Kovit ja e-verkoista ja Runescapet, ne on kovien äijien nettipelejä, niitä kannattaa pelaa. Mutta on tapauksia, niin myöskin happohotelli. On ollut aika paljon tapauksia, joissa käyttäjätunnuksia on varastettu. Ja 99% siinä on ollut syynä käyttäjä. Hän on antanut omat tunnuksensa jollekin kolmelle osapuolelle. Jos porhaatte tyhmästi netissä, te voitte vaarantaa teidän kaverinne yksityisyyden. Voitte jossain tapauksessa menettää pankkitunnuksia rahaa ja nykyään Googlen myötä teillä jokaisella on luultavasti henkilökohtainen hakuhistoria. Niin teidän äiti ei ehkä halua nähdä, että mitä olette etsineet lauantaina aamuyönä 3 aikaa Googlesta. Ketä ovat sitten tietovarkaat? Tietovaras voi olla tämmöinen nätti naapurin tyttö. Sillä on ollut motiivina tähän tietomurtoon söpöys. Se on halunnut tähän kavereille jännän jekku-viruksen. Se, mitä se tekee, niin se menee kavereiden Word-dokumentteihin, muuttaa kaikki tekstit söpöiksi, pinkiksi, sydämin kuviksi. Se on söpöä, mutta se on laitonta. Kaikki virustehtailut on laittomia. Sitten on olemassa tällaiset ammattimaiset hakkerit, krakkerit, ne tulee maanantaista perjantaihin töihin 8-4. Niiden työ on murtautua teidän tileihin ja varastaa teidän tietoja. Niillä on pomo, joka huutaa joka on tänään pitää murtautua 10 000 koneeseen ja niin edespäin. Tekee sitä työkseen, on tosi kova luokan himmoja ja monesti ovat jopa älykkäitä. Ja kiinalaiset kultafarmarit, joo. Nettipeleissä. Minkälaisia keinoja nykyaikana sitten nämä tietovarkaat käyttää? Nykyään, koska sovellussuoja alkaa olla aika hyvä, palomuurit alkaa olla aika jees, viruksen torjunta vähän laahaa, nekin toimii. Niin suoraan tietokoneita vastaan tehtyjä hyökkäyksiä, niitä on nykyään hankalampi tehdä. Joo, hoksata, on paljon helpompi lyijuttaa sitä käyttäjää, herättää käyttäjän mielenkiinto, luvata sille kuuta taivaalta ja sitä kautta sitten pyytää käyttäjää syöttämään omat tietonsa kolmannelle osapuolelle. Yksi aika yleinen tapa on tämmöinen kuin phishing. On joku joskus kuullut tästä tavasta? Aika valistunut yleisö. Nyt pitää varoa sanoja. No niin, yleisin tapa välittää näitä phishing-hyökkäyksiä on esimerkiksi Mese, Yahoo, Facebook, sähköposti, niin edespäin. Ja hommahan toimii silleen, että yritetään saada joku henkilö web-sivulle ja web-sivulle ja pyytää henkilöä syöttämään omat käyttäjätietonsa johonkin palveluun. Miten tämä vastaan voi sitten suojautua? Te vähän käytätte järkeä, kun te klikkailette linkkejä ja vähän mietitte 3 sekuntia ennen kuin syötätte käyttäjätunnuksenne johonkin palveluun. Hyvä tapa yleensä on tarkistaa sivun internet-osoite. Se kertoo monesti, että mistä on kysymys. Mutta tietenkin, jos on hyvin tehty tämmöinen tapa, niin sitä on miltei mahdoton estää. Ei sitä edes ammattilainen aina huomaa. Tässä on yksi pieni esimerkki tämmöistä phishing-hyökkäyksestä. Käyttääkö joku Meseä teistä? Kuinka moni ei tiedä, mikä Messengeri on? Kukaan ei uskalla tunnustaa. Yksi ero enää. Joo, mulla on yksi marokkalainen kaveri joutui tämmöisen phishing-hyökkäyksen uhriksi. Häneltä sitten silloin tällä aina tupsattelee mielenkiintoisia viestejä. Tässä tapauksessa se vihulainen lähettelee sulle viestiä jonkun sun kaverin Messenger-tililtä, että vilkaisipa hauskoja kuvia minusta. Ja sitten siinä on joku internet-osoite. Menette klikkaamaan internet-osoitetta, se ohjaa teidät jollekin sivulle. Ja ajattelette, että ahaa, minun täytyy syöttää Messenger-tunnukset tälle sivulle, jotta minä näen hassuja kuvia minun kaverista. Mutta jos te katsotte tarkemmin tämän sivun osoitepalkkia esimerkiksi, te huomaatte, että se ei luultavasti ole Microsoftin omistuksessa oleva internet-osoite, vaan tämä on joku kolmannen osapuolen tekemä kalastelusivusto.
Jos te menette ja syötätte tuohon omat Messenger-tunnuksenne, painatte kirjoitus sisään nappia, te lähetätte tietonne henkilölle nimeltä H4X0R. Joo, ja mikä tässä on hauskinta, että te ette luultavasti edes huomaa, jos tämä hakkeri on yhtään osannut asioitansa tehdä oikein. Nimittäin jos te syötätte tuohon tietonne ja painatte kirjaus sisään, se luultavasti sanoo teille, että kuvia ei löytynyt tai että virhejärjestelmässä, tai sitten se kirjoittaa teidät johonkin teidän omaan Messengerin sisälle. Te ette luultavasti edes ymmärrä, että joku on nyt mennyt vikaan ja te olette lahjoittaneet käyttäjätunnukset jollekin kolmelle osapuolelle. Mitä tämä hakkeri tekee tässä tapauksessa tunnuksilla? Se tekee sen, että aika ajoin se kirjautuu sisälle sinun Messenger-tunnuksilla, lähettää tämän saman viestin kaikille sinun kavereillesi. Näin homma jatkuu. Onko joku joskus törmännyt tämmöisen keissin? Kuinka moni lensi lanka? 1, hyvä. Mikä kysymyksestä tulee? Tuolla on numero. Toinen tämmönen aika kiva tapa on tämmönen social engineering. Onko tuttu jollekin? On joku kuullut joskus sosiaalista hakkeroinnista? Ei ole. Ehkä yleisin keissi tässä on semmoinen, että jos olet vaikka jonkun hienon firman pomo, sulle tulee puhelu. Puhelimessa henkilö kertoo, että olen tämän teidän yrityksenne tietoturva vastaava, haluan saada teidän käyttäjätunnuksen ja salasanan, koska päivitämme sähköpostipalvelinta. Oikeasti tämä henkilö ei ole töissä teidän yrityksessä, vaan se on vaikka joku Ville kadulta, joka haluaa vaan murtautua teidän järjestelmään. Jos ette ole ajan tasalla, ettekä ymmärrä asioista mitään, te annatte nämä tunnukset sille kolmelle osapuolelle ja se käy tekemään visiitin teidän tietojärjestelmiin. Tässäkin on monta eri tapaa saada tämä uhka itselle. Pikaviestimet, sosiaaliset mediat ja puhelin. Ja miten tämä vastaan voi suojautua? Käyttäjätunnukset on aina henkilökohtaisia, samoin salasana. Tässä on pieni esimerkki tästä social engineeringistä. Käytämme esimerkkinä hieman eksoottisempaa tapaa. Eli on hakkeri, joka on löytänyt mielenkiintoisen yrityksen, voi vaikka tehdä seuraava kesätyöpaikka. Hän haluaa murtautua yrityksen tietojärjestelmään ja käyttää hyökkäysvälineenä muistitikkua. Se menee joku aamuyö yrityksen parkkipaikalle, jakaa sinne kymmeniä muistitikkuja ja toivoo, että joku firman työntekijä löytää jonkun näistä muistitikuista. Kalle tulee aamulla töihin, se löytää parkkipaikalta muistitikkuun, se on ihan unenpöppärössä. Se katsoo mitä muistitikossa lukee, siinä on tarralappu, jossa lukee, että se voi sisältää pomon lomakuvia 2007 Ibiza, voi sisältää alaston materiaalia. Herättää välittömästi henkilön mielenkiinnon, se juoksee sisälle omalle työkoneellensa ja tökkää sen kiinni siihen ja saastuttaa oman tietokoneensa ja yrityksen tietojärjestelmän. Täten antaa pääsyn tälle kolmelle osapuolelle siihen yrityksen tietojärjestelmään. Aika helppoa. Tuossa voidaan käyttää esimerkiksi CD-levyjä, miltei mitään vaan. Ihmiset on tosi kekseliäitä. Älkää työntäkö mitä sattuu koneisiin sisään. Viruksia ja haittaohjelmia. Onko joku joskus törmännyt näin? Minkälaisia viruksia olet saanut koneille? Mitä olet tehnyt? Troijalainen heppa. Troijalainen hyökkäs. Joku mikä ihmeen komentotiedosto, että se koko ajan josta tuo Motorola-verkoksi koko ajan herjaa. Mitä ne teki? No siis se ei varmasti tee mitään, koska me spämmää sieltä, että lopeta komentotiedosto, että se ei saa pysty muutautumaan sisään. Joo, tosi huonoja viruksia niillä. Jos mietitte, että mitä järkeä on koodata tuommoinen virus, jos sillä oikeasti haluaa tehdä rahaa tai jotain, niin ei mitään. Yleensä nuo ammattilaisten tekemät virukset, ne on sellaisia, että te ette luultavasti edes huomaa, että teidän kone on saastunut, ellei teidän viruksen torjuntaohjelma sitten ala kitisemään. Se orjuuttaa teidän koneen ja se henkilö voi käyttää kaikkia teidän resursseja, mitä teidän koneelta löytyy. Se voi käyttää vaikka teidän web-kameran, jos siltä tuntuu. Katsoa siinä, kun te keimailette suihkun jälkeen kameran edessä.
se pääsee käsiksi kaikkiin teidän tiedostoihin. Vähän riippuu, että miten se virus on tehty. Tai sitten se voi käyttää teidän tietokonetta sähköpostin lähettämiseen tai johonkin laskentaan, jolla se ratkaisee maailmankaikkeuden suurinta arvoitusta. On tehty väittämä, että hakkereilla on zombiverkossa on enemmän laskentatehoa kuin maailmassa on supertietokoneita. Että voitte miettiä, että kuinka paljon heillä on resursseja oikeasti käytettäviä. Mistä näitä voi sitten saada? Internet-sivuilta, laittomista ohjelmista, laillisista ohjelmista. Joskus jopa laillisista MP3-soittimista voi saada näitä viruksia. Jos heillä on saastunut se tuotantoketju jossain välissä. Miten suojautua? Älä lataa laittomia ohjelmia, käytä vaihtoehtoisia selaimia ja käyttöjärjestelmiä. Vie järjestelmät ylläpidettyä. Tässä olisi pieni esimerkki, miten voisi esimerkiksi hankkia viruksen omalle tietokoneelle. Huomatkaa, että xxx.fi ei ole missään yhteydessä tämän esimerkin kanssa, vaan esimerkkinä siinä. Oikeasti se voi olla tosi hyvä sivusto ja siellä ei ehkä ole viruksia. Mutta tässä on keissi se, että teillä on Windows-tietokone, johon on asetettu Internet Explorer 6 Internet-selain. Se oli jo tietoturvaongelma syntyessään. Henkilö on kiinnostunut vastapuolesta ja haluaa nähdä alastontapintaa, surffaa internetsivulle, josta ilman mitään sinun omia toimia asentuu sinun tietokoneellesi joku haittaohjelma. Tosi helppoa. Kaikki osaa. Se tosiaan asentuu siihen teidän tietokoneelle ja se voi antaa teidän koneen täyden hallinnan jollekin kolmelle osapuolelle. Se ei pelkästään ole nuo XXX-aiheiset sivut, joista noita voi saada. Nimittäin Suomi 2.0 palvelu, silloin kun se sinne murtauduttiin, niin se, että miten saatiin se homma kiinni, oli, että Suomi 2.0 sivusto yritti asentaa virusta muiden ihmisten tietokoneelle. Eli periaatteessa millä tahansa sivustolta voi saada viruksen. Joo, ja mitäs hakkerilla on mielessä? Rahaa. Miten hän voisi tehdä rahaa tällä tapauksella? No, kadulla kävelee Viagra-kauppias. Viagra-kauppialla ei ole kauppa käynyt kauemmin viime aikoina. Voi osittain johtua siitä, että hänen pillerinsä on tehty pesuaineista. Hän mietti, että mulla on kauhean iso varasto myymättä noita Viagra-lääkkeitä. Jotain pitäisi tehdä. Laitanpas pystyyn mainoskampanjan. Menen nettiin, etin sieltä käsini hakkerin ja kysyn häneltä, haluaisiko hän tehdä pienen sähköpostikampanjan minun mainin tuotteen ympärille. Hakkeri sanoi, että anna 20 €, minä voin käyttää tuota Etelä-Korean yksikköäni tämän mainoskampanjan ilosanoman levittämiseen. Diili syntyy ja hakkeri laittaa käskyn näille kaikille bottikoneille, että koneet lähettäkää jokainen 10 000 viestiä sähköpostilistaan, jonka se antaa niitä. Tämä näkyy, jos teillä on bottikone on orjuutettu tuohon verkkoon. Tämä näkyy teillä silleen, että kone hidastuu esimerkiksi. Te voitte ajatella, että se on ihan normaali Windowsin ominaisuus, mutta ei se välttämättä ole. Se teidän kone saattaa tehdä jotakin siellä taustalla. Aika hankalaa on nähdä, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Sähköpostin vastaanottajana te saatte näitä ihania sähköpostiviestejä. Siellä on monia muitakin eri genrejä tavaroita, mitä myydään tuolla tavalla. Sitten meillä olisi poliisiarkistosta yksi keissi, joka on tapahtunut vähän aikaa sitten. Ja homman nimi on laiton uhkaus, joka on tapahtunut Facebookissa. Tästä on jaeltu tuomioita Suomen valtiossa. Eli maksaisitko 750 € huorittelusta ja uhkailusta, vaikka rikosasia sovitellaan, silti korvauksia tulee. Kunnianloukkaus netissä on verrattavissa pahoinpitelyyn yleisellä paikalla. Eli jos te herjäätte jotain henkilöä netissä, niin sama kävisitte vetämässä samaa henkilöä dunkkuun vaikka sampo-aukiolla. Siitä voi sakkoa ja niin edespäin. Siinä on poliisiraportti. Kaikki niin kirjoitusvirheineen ja juttuja. Eli homma meni pääsääntöisesti silleen. Yksi henkilö uhkaili toista henkilöä Facebookissa, kirjoitti viestiä, josta useat henkilöt näki sen
tämän herjauksen ja lähetteli tälle uhkausviestiä privaatisti. Henkilö kuitenkin tämä uhkaaja poisti nämä viestit jälkikäteen, mutta kaikki mitä yleensä postaa nettiin niin on jotakin kautta saatavissa uudelleen käsin. Poliisi kaivoi sitten esille kopiot ja langetti tuomion tälle henkilölle. Se joutui maksamaan siitä sitten 750 €. Sen takia, että se oli kertonut pahoja juttuja Facebookissa. Että nettikiusaaminen on aika paha juttu ja se on aika voimakas keino, että olkaa tosi harkitsevia, jos teette sitä. Koska yleensä yleisöksi tulee suuri määrä ihmiset. Se on eri homma, että sanotte tuolla vessan edessä, että olet ihan perseestä, kun ette postatte vaikka toisen wallille tommosen jutun. Se voi olla tosi tiukka paikka sille vastapuolelle. Se saattaa menettää kasvonsa ja painosta tapauksessa tehdä itsemurhan tää jutun tiimoilta. Sellaistakin on Suomessa sattunut. Joo, kuinka suojaudun internetissä ohjaavia pahoja tyyppejä vastaan? Ei vieläkään yhtään kysymystä. Onko filtteri edes laulannut? Ei oo edes tullut kysymyksiä. Koittakaa jotain. Kaikista tärkeintä on aina se oma käyttäytyminen. Jos te pysytte poissa netistä, niin te olette ainakin siltä osin turvassa. Mutta siinähän ei ole mitään järkeä. On osa nuoruutta, että te teette virheitä netissä, te sählätte, mutta yrittäkää pitää jollakin lailla järki kädessä, että ette tuhoa omaa tulevaisuutta ainakaan pitkäksi aikaa. Teillä on hyvät salasanat. Kuinka monella on hyvä salasana käytössä tällä hetkellä? Kato, jos tämä porukka lupaa muistaisi muistuttaa 10 minuutin päästä. Pyytäkää minä kysymään uudestaan nämä asiat pari slaidia. Sitten tietokone on hyvin ylläpidetty. Teillä on nykyinen käyttöjärjestelmä. Esimerkiksi tuommoinen Ubuntu tai Kubuntu Linux. Onko joku joskus käyttänyt Linuxia tai voi olla valkoinen? Pari kovaa tyyppiä. Hyvä. Kaikkien pitäisi nostaa käsi ylös. Se on alun perin Suomesta lähtöisin oleva käyttöjärjestelmä. Se on tosi helppo asentaa teidän piraatti Windowsin päälle. Ja ilmanen. Ja ilmanen. Sillä ei ole kauhean hyvä pelata mitään muuta kuin Tux Racingia ja Tux Raceria, sekin on vähän huono peli. Okei, no toikin se moni muukin. No Vineen kautta saa vaikka mitä. Kyllä, täällä tulee kauhea pelilista. Mutta se on tosi hyvä käyttöjärjestelmä, se on tosi turvallinen, siihen ei juurikaan ole viruksia. Ei tarvitse paljon huolehtia viruksen torjunnasta, palomuuri tulee vakiona. Ja suurin piirtein kaikki tarvitsevat ohjelmat tulee vakiona. Siellä on tekstin käsittelyä, nettiselaitaa niistä niistä. Ja se on myös tärkeää, että te käytätte jotain nykyaikaista internet-selainta. Kuinka moni teistä käyttää Internet Exploreria joka päiväiseen surffailuun? Muutama. Pakosta koulussa. Joo. Koulut monesti pakottaa moniin käytäntöihin. Mutta jos ette ole kokeilleet mitään muita internet-selaimia, niin kannattaa kokeilla esimerkiksi Firefoxia tai Operaa, jos olette vähän omituinen. Tai markkinoiden parasta, nopeinta ja hienointa Googlen Chrome-selainta. Konkurio suosittelee sitä. Se on hyvä. Ja sitten myöskin teidän koneessa pitää olla tietoturvapäivitykset, palomuurit, viruksen torjuntaohjelmistot ja kaikki muut kunnossa. Luonnollisesti. Minkälainen sitten on hyvä salasana? Tässä on top 20 älypään suosituimmat salasanat. Kuinka monen salasana löytyy tuolta listalta? Yksi on minun lisäksi. Salasana. Mulla oli oikeesti vähän parempi se salasana. Mulla oli salasana numero 2. Sehän ei pois listalta. Se on huomattavasti vahvempi salasana. Eli nämä on huonoja salasanoja, älkää käyttäkö tällaisia. Nämä ei ole kauhean hyviä. Minkälainen sitten on hyvä salasana? No hyvä salasana on mahdollisimman pitkä, vaan se on vaikea niin edespäin. Mutta se ei ole kauhean käytännöllinen, jos teidän salasana on vaikka 128 merkkiä pitkä. Joutuu aina katsoa se jostain paperilapulta, että typotatte sitä ja sen kirjoittaminenkin kestää tosi pitkään. Ei käytä.
Hyvän salasana tulisi olla vähintään se 8 merkkiä pitkä. Siinä pitäisi olla isoja ja pieniä kirjaimia, numeroita ja jopa erikoismerkkejä. Sitä ei saisi löytää sanakirjasta ja siinä on loputon lista eri asioita, mitä se ei saisi olla ja mitä sen pitäisi olla. Ja joka paikassa pitäisi olla yksilöllinen salasana. Teidän koulun sähköpostissa pitää olla eri salasana kuin teidän Facebookista jne. Tässä on sitten esimerkki hyvästä salasanan rungosta. Pieni M, pieni E, iso T, N, U, V, K, 1 L. Siinä on 8 merkkiä. Siinä on isoja kirjaimia, pieniä kirjaimia, numeroita, sitä ei löydy sanakirjasta, niin edespäin. Se on helppo muistaa. Tätä samaa salasanaa, jos käyttäisiin Facebookissa, niin sinne perään voidaan lisätä vaikka iso F-kirjain. Helppo juttu. Taas on vahva salasana. Se on taas yksilöllinen. IRC-galleriassa lisätään sen loppuun IG. Ja Meseessä iso M. Aika helppoa, eikö totta? Ja miten tuo salasana sitten voi muistaa? Yksi tapa on tehdä se vaikka tolleen. Meillä on firmassa tietoturvatiimissä yksi Suomen tasolla huippuasiantuntija nimeltä Tapio Vihanta, joka keksi tuollaisen tiukan salasanan fraasin tähän minun esityksen tueksi. Eli mä en tiedä näinkö unta vai kahmiko yksin luntaa. Ja siitä sitten muodostuu tämä meidän hieno salasanan fraasi. Älkää käyttäkö samaa. Te voitte käyttää tuossa, jos luette raamattua, niin raamatun jotain kappaletta, jotain biisin sanoja, semmoinen asia, mistä te tykkäätte, jonka te muistatte, jota tykkäätte hyräillä, niin edespäin. Olkaa innovatiivisia, keksikää tosi tiukkasalaisia. Te kannattaa yhdesti elämässä kuluttaa tuohon juttuun 5 minuuttia. Te 5 minuutissa varmasti keksitte sopivan jutun ja sen jälkeen teillä on joka paikassa vahva salasana ja te ette enää ikinä unohda salasanaa. Se on ehkä sen määrä. Kokeilkaa ja tehkää. No niin. Hauskalla nettisurfailullani olen joutunut suurin ongelmiin. Kuka voisi auttaa minua? Omat vanhemmat auttaa yleensä. Jos ei vanhemmat ymmärrä auttaa muuten, ne ylireagoi ja ohjaa poliisin juttu sille. Poliisit löytyy netistä, poliisit löytyy reaalitavista, poliisit löytyy joka puolelta. Niillä on nettivinkkiä, IRC-galleria ja Facebook. Onko joku joskus tavannut poliisia sähköisessä mediassa? Muutama. Missä tapasta? Missä tapasitte? IRC-galleriassa. Joo, poliisilla on virtuaalinen salapoliisiryhmä, vai mitä se lähipoliisiryhmä, IRC-galleriassa. Ne on sitä varten, että siellä voisi olla ehkä matalampi kynnys jutella heidän kanssa asioista. Facebookissa onkin poliisilla porosivut ja poliisin omilla sivuilla sitten nettivinkkejä, siellä on sähköistä rikosilmoituslomaketta niin edespäin. Eikö ne tehnyt pari rikosilmoitusta netin kautta? Se on tosi kätevä keino tehdä. Multa varastettiin muutama pyörä. Sitten jos tilaatte netistä juttui firmoista, varsinkin Suomessa ja puolelta, ja olette maksanut tuotteja ja sitä ei tule tai muuta hämminkiä palautusoikeuksia tai muiden kanssa, niin te voitte aina ottaa yhteyttä kuluttajavirastoon. Heillä kiinnostaa nämä asiat. Mannerheimin lastensuojeluliitto sitten puolustaa lasten oikeuksia ja jos te tuntuu siltä, että teidät väärin käytetään, niin ottakaa yhteyttä sinne, sieltä löytyy hyvää sakkoa. Viesti. Meneekö läpi? Onko lähtee toisille viesti? No niin, sosiaaliset mediat. Kuinka moni käyttää Facebookia? Muutamat. Hyvä. Kuinka monella on äiti tai isä tai äiti ja isä Facebook-kavereina? Parilla. Kaikista kovimmilla ja siisteimmillä tyypeillä on mamma ja pappa Facebookissa. Uskokaa täälläkään. Kannattaa oikeasti kutsua ne Facebook-kavereiksi, koska ensinnäkään ne ei välttämättä jäkätä teille niin monesta asiasta enää sen jälkeen. Kun ne luulee ymmärtävänsä, että mitä teidän elämässä tapahtuu, vaikka ne ei ymmärrä mitään sitä Facebookista. Ne näennäisesti pystyy seuraamaan teidän elämää. Se on heille on tosi mukava juttu, että
Meillä on sitten Facebook-tilillä, niin voi postata teille hienoja sydämenkuvia teidän puolelle. Ja se kannattaa myös muistaa, että mitä kerran lataatte nettiin, sitä ei luultavasti enää ikinä saada pois sieltä. Jos lataatte nyt jotain kauniita kujamakuvia sinne, niin te voitte olla varmoja, että jos te olette hyvässä asemassa esimerkiksi tulevaisuudessa, niin kuva luultavasti putkahtaa jotakin kautta esille. Jos kerran lataatte jotain nettiin, sitä ei todennäköisesti saa enää ikinä sieltä pois. Facebookissa on monenlaisia applikaatioita. Niitä käytetään, osa applikaatioista käytetään pelkästään huijaamiseen, niillä kalastellaan ihmisten tietoja ja niin edespäin. Käyttäkää järkeä. Te ette voi olla mikään Rovaniemen baari. Sitten siellä on myöskin lisää huijaamista, niistä ei sen kummemmin. Mitä on piraatismi? Luvatun suojatun materiaalin välittämistä internetissä tai jossain muualla. Kaikki varmaan tietää suurin piirtein mitä piraatismi on. Kuinka moni on harrastanut joskus piraatismia? En minäkään myönnä, kun oli kamera edessä. Joo. Oletteko käyttänyt jotain noista palveluista? Mikä on paras palvelu? Ei sekin. Mikä on parempi? No, jos musiikkia etsii, niin ehkä Limevire. Mikä? Jos musiikkia etsii, niin Limevire, mutta muuten se on surkea. Joo, Limevire on vähän. Ja sekin taitaa olla laillinen nykyään milloin lisäksi. Niinpä. Loput noista on sitten niinku laittu. Joo. Sen tiedän, että minun kaveri on joskus käyttänyt Pirate Bay torrenttia. Joo, minäkin olen kuullut, että joku mun kaveri joskus käytti Pirate Bay. Se homma lähti aika lailla liikkeelle tuosta vasemman alakulman Napsterista, joka tuolla on. Se on melkein koko homman niin keksikkoon jutu. Joo. Piraatismi aina on kauhean huonossa valossa, sitä sorretaan, sitä haukutaan, mutta se on myöskin tuonut aika paljon hyvää asiaa meidän elämään. Varsinkin täällä pohjoisessa tiettömien taipaleiden takaa. Se on antanut monelle semmoiselle ihmiselle mahdollisuuden opetella käyttämään jotakin sovelluksia esimerkiksi. Mulla on yksi arkkitehtikaveri, joka opiskeluaikana latasi laittoman AutoCAD-ohjelmiston, piirsi itsellensä autotallin ja rakensi sen. Nykyään se toimii arkkitehtinä yhdessä suunnittelutoimistossa. Se on niinkö suutkot järkevää käyttämistä. Mut se on laitonta. Piraatismi on kehittänyt jakelukanavia, on tullut Spotifyta, on tullut Yle Areenaa, ties vaikka mitä. Kaikki on jollakin tavalla yleensä seurauksena siitä, että ohjelmistoyhtiöt ja medioiden tuottajat on yrittäneet keksiä jotakin järkeviä tapoja, joilla pystytään suitsemaan piraatismia, kun ihmiset kuitenkin tykkää ladata juttuja netistä. Se on kehittänyt uusia liiketoimintamahdollisuuksia. Mitäs huonoa piraatismista sitten on? Se on täysin rikollista toimintaa, lataaminen ja jakaminen molemmat on laittomia. Ja siitä kilahtelee rangaistuksia. Suurin piirtein kaikkia toimia, mitä te teette netissä, pystytään seuraamaan, pystytään jäljittämään teihin. Kysymys, hyvä. Miten piraatismista voi jäädä kiinni? Poliisi tulee oven taakse ja pidättää sitä. Sen tiedän ainakin itse, että poliisilla on jotain mitä ihmeessä semmosia verkkosalaimia, joilla ne selaa sitä, että kuinka paljon materiaalia netissä meni. Esimerkiksi minun kaveria jäi kiinni siitä, että sillä on niin paljon piraattikammaa koonnella, niin poliisi rankaisi sitä sillä, että se otti siltä IP-osoitteet 8 kuukaudeksi hiiteen, koska oli alhainen. Joo. Poliisi on paha. Poliisi on oikeasti hyvä. Sitten kaveri on paha. Siitä voi jäädä kiinni silleen, että jokaista klikkauksesta, mitä teette netistä, niistä jää merkintä vähintään sen palvelutarjoajan palveluihin. Ja sitä kautta se pystytään sitten yhdistämään teihin. Vaikka käyttää sitten kännykkää tätä muuta. Kysymys. Löytyy, mutta kyllä poliisi on yleensä saanut oikeuden. Joo, niin voi olla. En ole poliisi, en tiedä tarkasti. Mut niistä jää kiinni, älkää tehkö, se on pahaa ja tuhmaa.
Mutta jos te kuitenkin jossain tapauksessa vahingossa lataatte esimerkiksi joku hyvän uuden elokuvan teidän koneelle netistä tai katsotte jostain Beep TV:stä palvelusta ja tykkäätte siitä leffasta, niin teidän ilman muuta kannattaa katsoa sama leffa elokuvissa, ostaa sen DVD tai katsoa jossain maksullisessa palvelussa. Koska se on ainut tapa, jolla te voitte kertoa sille teoksen tekijälle, että tämä juttu oli oikeasti hyvä, tee lisää tällaista. Jos kaikki tyypit katsoo sen piraattituotteina, ne ei tiedä yhtään hyvää sitä työllänsä ja ne ei enää jaksa tehdä näitä hyviä tuotteita. Sama koskee pelejä. Jos lataatte piraattipelejä, niin käykää myöskin ostamassa se alkuperäinen, vaikka ette asentaiskaan sitä. Te voitte näyttää sille yhtiölle, että te teette hyvää työtä, jatkakaa. Filtterikö paukku? Ei. Jep. Elikkä tukekaa hyviä tuotteita, sorsikaa huoneyttöä ei tarvitse. Siinä on muutamia vaihtoehtoja piraatismille. Tietääkö joku, mikä tämä pingviini täällä on? Tuksi. Joo, se on siis, elikkä menkää internettiin, kirjoittakaa Googlen hakusanaksi Ubuntu, ladatkaa, polttakaa CD:lle ja uutakkaa kone. Kysy, että haluatko poistaa Windows ja painakaa kyllä. Siinä on muutamia vaihtoehtoja. Kaikki varmaan on käyttänyt jotain tällaisia palveluita. Niitä on lukemattomia, ne ei sovi helvettiaan. Mitäs sitten, jos törmää johonkin raskaaseen rikolliseen piraattijengiin ja alkaa ärsyttää se toiminta? Tai löydätte jonkun henkilön tai jonkun yrityksen, organisaation, joka käyttää piraattituotteita. Ja kannattaa eka lähestyä henkilöä ja kysyä, että onko tämä nyt ihan järkevää, oletteko miettinyt loppuun asti tätä asiaa. Jos ne silti jatkaa saman toiminnan tekemistä, niin te voitte käydä tekemässä ilmoituksen vaikka johonkin noista organisaatioista. Suomessakin on muutama vuosi sitten ollut keissejä, jossa yksi yritys käytti piraattiohjelmistoja työnsä tekemiseen. Ja joku kolmasosapuoli kävi käräyttämässä sen PSAlle. PSA maksoi tälle henkilölle keräytyspalkkion 7 000 €. Et sillä voi tehdä vähän rahaa. Jos et tiedä ketään muuta, ketä lähestyä, niin poliisi auttaa aina. Mikä tuo BSA oikein on? En muista lyhyesti, se oli Business Software Application. Joku semmonen lain. Katso netistä. Jep, piratismi Suomessa. Vuonna 2009 oli noin 100 000 nettipiraattia. Niistä tehtiin yhteensä 82 tiedonsaantihakemusta ja 8 tuomiota tuo järjestön hoitamista jutusta tuomittiin. Lukumäärä on kasvamassa kovaa vauhtia, koska lainsäädäntö selkiytyy, seurantatavat selkiytyy. Päätä joutuu valitaan. Tässä on yksi keissi, mitä Suomessa on esimerkiksi tapahtunut. Jutun nimi on FinReactor. Kuinka moni teistä on yli 15 B? Yli. Kaikki. Kuinka moni yli 17? Joo. Rikoksenteko hetkellä kaikki nämä henkilöt, jotka tuomittiin, oli 15-31-vuotiaita. He joutuivat maksamaan 420 000 € tekijäoikeuskorvauksia ja 120 000 € oikeudenkäyntikuluina. Eli yhteensä noin 50 $50 per naama. Te voitte miettiä, että kun te menette kesätöihin ja teillä siellä odottaa 50 000 € maksulappu kotona, että kuinka siistiä on tehdä töitä ja maksaa näitä levitettyjä elokuvia ja musiikkia ja ohjelmia. Vai olisiko siistimpää ehkä ostaa itselle joku nätti mopo ja Subaru Impreza tai vaikka omaa kämppä keskustasta. Jep, vanhemmat ja internet. Ruukaako teille vanhemmat vielä saarnata netin pahuudesta? Joo. Muutamille. Mulle ei enää saarnata. Siitä olen päässyt sen vaiheen yli. Heillä pelottaa kaikki tuntematon. He ei tiedä, miten siihen suhtautua. He haluaa vain suojella teitä. Teidän kannattaa kertoa kaikista netin pahoista puolista ja hyvistä puolista. Sieltä löytyy myös laillista lastantapintaa. Teidän kannattaa tutustuttaa teidän omaan maailmaan.
ja kutsua ne ilman muuta Facebook-kaveriksi, tehdä sähköpostitilit, niin edespäin, niin edespäin. Ja saa ainakin kuvaa, että ne jollain lailla ymmärtää jotain teidän elämästä, vaikka oikeasti ne ei ymmärrä. Mikäli te pelaatte maksullisia nettipelejä tai vastaavia, teidän kannattaa yrittää koukuttaa teidän äiti tai isä siihen peliin, varsinkin jos asutte kotona ja tulee valitukset, että taasko sinä pelaat. Saat koukutettua isän vaikka klaanin johtajaksi, ja me voi luvata, että teillä on huomattavasti enemmän peliaikaa sen jälkeen tarjolla. Ja lopuksi muutamia parhaimpia käytäntöjä netissä liikkumiseen. Älkää hyväksykö epämääräisiä kaverikutsuja Facebook-sämisessä varsinkin. Onko joku joskus saanut kaverikutsuja epämääräisillä henkilöillä? Kuinka moni on hyväksynyt? 1. Pitääkö paikka? Miksi hyväksy? Hyvä kysymys. Joo, netissä tosiaan törmää varsinkin näin miespuolisen moniin kauniisiin naisiin. He eivät puhu kauhean sujuvasti suomea, mutta he ovat vaan kauniita ja kiinnostuneita minusta. Niin kannattaa aina miettiä, että millä motiivilla se vastapuoli liikkuu. On olemassa ihan organisaatioita, jotka tekee työkseen sitä, että ne etsii tällaisia komeita, nuoria, suomalaisia miehiä ja yrittää heduttaa heiltä muutaman lantin rahaa. Te voitte aina kysyä Facebookissa ja Mesessä ja muuallakin, että kuka siitä sinä olet, miksi haluat olla minun kaverini. Ja jos te tapaatte näitä henkilöitä jossain, niin kannattaa varmistua, että joku muukin tietää teidän tapaamisista. Ja te ette ehkä halua tehdä ensimmäisiä treppejä joku ihanan nettitutun kanssa jonnekin järven rannalle täyden kuun aikaan keskellä yötä, koska sen sijaan, että se pitikin olla Tiina 17V, niin se voi olla Ville 55V se vastapuoli. Ja se voi olla tilannetta, jossa ette halua ehkä olla mukana, varsinkin jos olette poika. Kaikki mitä tapahtuu netissä, tapahtuu myöskin reaalimaailmassa. Rikotte lakia netissä, se on verrattavissa normaaliin rikoksiin, niistä tulee rangaistuksia. Erona vaan, että nettiin jää niin paljon helpommalla jälkeä. Älkää tehkö rikoksia. Tosiaan aina kannattaa miettiä, että kuka sinä olet, kenellä sinä esiinnyt ja kuka hän on. On tosi helppo toimia anonyymisti netissä. Raportoikaa väärinkäytöksistä. Jos teitä vastaan tehdään rikoksia netissä, kannattaa kertoa poliisille tai tehdä ilmoituksia. Poliisin määrärahat riippuu siitä, että miten paljon, minkälaisia rikoksia on milläkin sektorilla. Mitä enemmän tulee ilmoituksia, sitä enemmän poliisi saa määrärahoja, sitä paremmin pystyy suojaamaan teitä tulevaisuudessa. Älkää maksako rahaa etukäteen, varsinkin jos tilaatte jotakin netistä. Oletteko joskus tilannut jotain kielisistä tai huutamista netistä? Muutamat aktiivit. Maksoitteko etukäteen? Joo. Ei ole pakko Suomen maassa, jos tilaat tavaraa, niin ei ole pakko maksaa etukäteen. Siellä on aika paljon semmoisia tyyppejä, jotka myy jotain 20 € tavaraa, jotka eivät oikeasti sitten lähetä sitä sulle. Siitä maksat 20 € etukäteen ja jäät ottamaan tavaraa. Et varmaan muista koko tavaraa. Se tyyppi ei lähetä sitä ikinä, koska hänellä ei luultavasti edes ole sitä tavaraa. Se tyyppi saattaa tehdä tämän saman jekun 100 tai vaikka 1000 tyypille. Ja kun summa on niin pieni, kukaan ei jaksa kertoa poliisille. Tämä tyyppi pystyy tienaamaan sille ihan nättiä verotonta tuloa. Sen takia kannattaisi jokaista rikkomuksesta aina käydä kertomassa poliisille, että tämmöinen tyyppi on tehnyt tämmöisen jutun. Jos tätä huijaa. Älkää koskaan luottako käyttäjätoimuksia muille henkilöille. Henkilökohtaisia. Ja kaikki mitä laitetaan nettiin, niin säilyy netissä. Siinä olisi muutamia linkkejä. Ja kukaan muistaa, että meillä on vielä valokuvakilpailu. Muutama. Hyvä. Kuinka moni aikoo osallistua meidän valokuvakilpailuun? 1, 2. Oikeasti osallistukaa. Älkää suoko meille kunniaa voittaa tätä kilpailua. Jep. Heikki ja DJ Proteus kiittää teitä mielenkiinnosta. Jos jollain oli vielä kysymyksiä, niin kysykää ihmeessä.
Jos ei, niin olette minun puolesta vapaa. Kiitos.